Ja kummatkaan vittu assistivissiin kellekään. Mä oon kyllä olevan kassu täällä. What are you doing, step bro? Mitä mä teinko tässä? Ramperu. Hope you die. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. お前はもう死んでいる。 何? Arrihautia! Seta ammuu sut, jos saa tollista. Hello there! What the dog doing? Sun on nyt. Savu vielä sinä edes. Look at this dude. Otetaan tässä.